Nyt kun tämä sarja on tullut jälleen otsikoihin Netflixissä startanneen jatkosarjan Night is on muodossa sekä näyttelijän Danny Mastersonin raiskaussyytteiden takia, jotka paljastuivat todeksi, ja nyt näyttelijä odottaa jopa 30 vuoden vankeustuomio, niin on hyvä hetki puhua tästä sarjasta kanavallani. Nämä uutiset ovat olleet raskaita, sillä olen ollut sarjan fani siitä lähtien, kun tätä rupesin Netflixistä läpi katsomaan, ja koko sarjan myöhemmin myös ostin itselleni. Mastersonin näyttelemä Hyde oli yhtiä suosikkihahmojeni sarjassa, joten sarja on ollut viime aikoina hieman ristiriitaista seurata. No koitan silti käsitellä näitä hahmoja siten, etten mielipiteessäni anna näyttelijöiden siviilielämän vaikuttaa. Sitkomeista olen jo pitkään halunnut päästä puhumaan, sillä ne kuuluvat elämäni vahvasti. Mikäli en jaksa mitään vakavia, pitkäjaksoisia sarjoja katsoa, niin tilannekomediat on juuri oikeanlaista viihdettä sellaisiin ajanjaksoihin. Mikäli haluatte, että otan jotain muitakin tilannekomediasarjoja käsittelyyni, niin kertokaa se kommenteissa. Ensin pieni arvostelu sarjasta. Seventeen Show kertoo nimensäkin puolesta 70-luvun elämästä. Kuusi nuorta kaverusta Eric, Donna, Hyde, Michael, Jackie ja Fez hengailee kellarissa. Hahmot yrittävät milloin mitäkin ryypiskellä tai vandalisoida. Siinä on paljon seurustelusoppaa, jolloin Eric tekee jotain virheitä ja anteeksi on myöhemmin pyydeltävä. Lähes jokaisessa jaksossa on joku kommellus tai ongelma ratkottavana. Se voi olla esim. Ravintolassa syöminen maksamatta, suhdesoppa mustasukkaisuudesta tai pettämisestä, tai siitä, että sanoo jotain väärin. Vesitornin vandalisointia tai kaljan juontiin pyrkimistä tai vaikkapa vanhan koulun tutkimista, jolloin kaikista paljastuu jotain salaisuuksia. Ydinporukan lisäksi sarjassa suuresti mukana on myös Erikin vanhemmat Kitty ja Red sekä Donan vanhemmat Bob ja Mitch. Pienemmissä rooleissa, mutta myös tärkeitä hahmoja, ovat Hyden pomo Leo sekä Erikin sisko Lori. Ajattelin, että rankingi käytäisiin näillä hahmoilla, sillä muut ovat todella pienissä osissa, enkä mitään Randia olisi tässä edes halunnut mainita, sillä hän on vain Erikin korvaaja viimeisellä sarjan huonoimmalla kaudella. Mut siis, rakastan sarjan huumoria. Se on paljon hahmojen ansiota, mutta myös juonikuvioiden, sillä hahmot myös kehittyvät sarjan aikana, joskin pysyvät aika lailla myös samanlaisina, persoonallisina hahmoina. No, eikä mennä listauksen pariin. Siellä 12. Mitch Pinciotti. Donan äiti Mitch on harmillisen yksuloitteinen hahmo, jonka tehtäväksi jää olla tyhmä nuorten poikien seksifantasia, joka usein huutaa miehelleen ja haukkuu tätä aasiksi. Otetaan tästäkin yksiuloittuisuudesta kyllä jonkin verran hyvääkin läppää irti, mutta jaksot ei tarvitse tätä hahmoa. Joka kerta kun hahmo on mukana, ei tule mitään jee-reaktiota, vaan jaksot pärjäisivät myös ilmankin. Parasta hahmossa onkin, miten muut hahmot hänen reagoivat, ja se on sinällään merkki siitä, ettei hahmo pärjäisi kunnolla omillaan yksin tai jonkun vähäpätäisemmän sivuhahmon kanssa. Vaikka Mitchestä ollaankin tehty feministi tai hän yrittää olla sellainen, ei tästäkään juuri saada mitään muuta irti kuin se, että hänen miehensä Bob ei ymmärrä feministejä ja tämän takia Mitch vaan haukkuu häntä aasiksi. Sija 11. Bob Pinciotti. Vaikka Donan isäkin Bob on jokseenkin samanlainen, hänenkin ollessa välillä hieman tyhmä ja hänenkin nostaessa muissa hahmoissa vahvoja reaktioita, kuten esim. Redissä, on hän myös hupsu, hessu, hopomainen hahmo, joka ei ymmärrä feministien päälle ja tulee aina paikalle hey there, hi there, hello there, tervehdyksineen. Bob on jo tästä syystä hieman legendaarisempi hahmo kuin vaimonsa. Bob kertoo kenties välillä liikaa itsestään ja saattaa esittää hupsuja kysymyksiä, kuten esim. Että haluatko nähdä rusketusraitani? Bob on välillä myös reppana, jos hänet jätetään, tai jos yrittäjänä ei tahdo sujua. Bob on omalla hupsulla tavallaan ihan rakastettava hahmo, joka aina kun tulee ruudulle, niin piristää hieman menoa. Sija 10. Lori Foreman. Erikin siskon kohdalla mulla on ristiriitaiset mietteet. Tämäkin hahmo tuntuu yksulotteiselta, sillä hänkin herättää poissa vahvoja reaktioita ja hänellä on maine, että hän menee lähes kaikkien miesten kanssa sänkyyn. Lori toi tähän sarjaan kuitenkin oman maustensa ollessa ilkeä Erikille ja leikkien isän pikkutyttöä. Tässä hahmossa oli jotain pirullista ja hän toi suhdesoppaan myös paljon mielenkiintoisia konflikteja.
Harmittaa vaan, että hahmon kanssa oli paljon ongelmia näyttelijän takia, jolla oli päihdeongelmia. Näiden takia Laurie oli vaihtelevasti sarjassa ja kauden 5 jälkeen myös hänen näyttelijänsä vaihtui huomattavasti huonompaan. Kuitenkin kausien 1-5 aikana Laurie oli vahva erilainen naispersona sarjassa, jonka näyttelijällekin olisin toivonut parempaa elämää. Niin hyvin Kelly nimittäin sopi rooliin. Sija 9. Leo. Haidin hippipomon Leo on niitä hahmoja, jonka ruutuun tullessa olin huutaa riemusta. En saanut tästä hahmosta tarpeekseni. Leon lähes jokainen repliikki sai mut nauramaan. Joo, mä tiedän, mitä te kelaatte. Onhan tääkin todella yksulotteinen hahmo ja stereotyyppinen hippi. Leokin on tosi tyhmä, mutta mielestäni juuri oikeanlaisella tavalla. Mies on pomo, mutta aina puhuu pomosta kuin se olisi joku eri tyyppi. Leo tuntuu myös ilmestyvän aina juuri oikeaan aikaan. Tytöt vai esimerkiksi pitää tyttöjen iltaa, ja sinnekin Leo on jotenkin ihmeen kaupalla päätynyt. Näyttelijässä on sitä jotakin tiettyä karismaa. Leo on sarjan alikäytetyin hahmo, mutta toisaalta kenties juuri hänen vähäinen käyttönsä on tehnyt hänestä yhden legendaarisimmista. Sija 8. Bess. Vaikka hahmo on todella hauska, veikeä tapaus, niin hänen vitsit toistaa aika paljon samaa. Tosin tässä kohtaa kirjoittaessani käsistä olen alkanut tajuamaan, että kaikkihan näistä on jollain tapaa parin tietyn piirteen hahmoja, toistaen paljon samoja juttuja. Kenties yksinkertaisuus tässä sarjassa onkin se, mihin katsojat ovat tykästyneet. No, Fessin piirteisiin kuuluu olla koko ajan kiimainen, ja tämän takia hän piilotteleekin muun muassa Donan vaatekaapissa. Tosi kriipiä, kun tarkemmin ajattelee, mutta ei tätä karkkisyömäriä voi ottaa millään tavalla vakavasti. Ves sanoo usein good day, hyvää päivää jatkoa vihaisena, sekä käyttää sanaa huora tosi paljon ihan väärissä kohtauksissa. Ves on ulkomaalainen ja tästäkin vedetään paljon vitsiä. Hahmo myös puhuu jännällä tavalla, kaikkien luulessa sitä aina joksikin aksentiksi. Ves on kenties hauskempi hahmo kuin Donna tai Hyde, mutta persoonana ei yllä ihan heidän tasolleen. Sija 7. Kitty Foreman. Erikin äiti, Redin vaimo, Kitty, on ensimmäinen hahmo, jota ilman tämä sarja ei toimisi. Hahmosta tekee legendaarisen niin hänen naurunsa kuin myös hänen kokkaustaitonsa. Kitty onkin nerokkaasti parodia vanhanaikaisemmasta kotiäidistä, joka on yhtä hymyä perheessä, mutta silti tämän kotirouvan, joka siis myös käy töissä sairaanhoitajana, niin takana on ihastuttava hahmo, kaiken näköisiä oikkuja, jolloin hän ei kokkaa, vaikkapa perheellensä ruokaa, jos hän haluaa Rediltä jotain tai jos hän on liian suruissaan. Kitty on tavallaan kaikkein nuorien äitihahmo, ja hänen mausteensa niin Redin elämässä kuin sarjassa ylipäänsä on erittäin tärkeä osa sarjan kokonaista vetovoimaa. Sija 6. Michael Kelso. Aston Kutcherista voi olla näyttelijän montaa eri mieltä, mutta tähän sarjaanhan mielestäni sopii tosi hyvin. Kelso on jälleen yksi tyhmä hahmo lisää tässä sarjassa, mutta hän on kenties se muistettavin niistä tyhmistä. Miten paljon tämän sarjan huumori onkaan sitä, että toi hahmo ei ole älykäs ja sanoo kaiken ihan päin persettä. No anyway, ehkä mä tämmösenä en niin älykkäänä osaan samaistua ja kivahan se on nähdä ruudulla hahmoja, jotka ovat paljon tyhmempiä kuin minä itse. Se saa mut tuntemaan itteni jotenkin viisaammaksi. Siis joo, Kels pettää naisia minkä kerkeää, hän väittää itseään komeimmaksi mieheksi mitä on. Onkin huvittavaa, että näyttelijän komeus on tehnyt hänestä moneen sarjaan ja leffaan hoopon, jonka seksikkyydestä luodaan vitsiä tavalla taikka toisella. Kelso on itserakas, eikä ajattele juuri muita kuin päätöksiä tehdessään, joskin ei hän niitäkään tee, vaan ajattelee vasta jälkikäteen. Hupsu hahmo tykkää yrittää iskeä usein Donaa. Usein, jos joku jekuttaa jotain, hän huutaa täysiä burn. Tässä kohtaa kirjoitukseni aloin tajuamaan, että lähes jokaisella on joku oma vakio replansa. Kelso on kuin ikuinen lapsi, kanavani nimi mainittu, joka leikkii niin koirien kanssa ja katselee piirrettyjä. Hän tulee vauhdilla sisään ja kumpuroi paljon eikä välty sarjan aikana haavereilta. Siellä 5. Donna Finciodi. Eirikin tyttöystävä, toinen osapuoli sarjan ykkösparisuhteesta, jonka kehitystä seurataan niin ekasta suukosta ekaan seksikertaan ja avioliittoon. Donna ei ole kenties yhtä hauska kuin vaikkapa toljaileva Erik, mutta Donnan on helppo samaistua.
Hän on rakastettava, punatukkainen, Eerikkiin nähden paljon pitempi ja voimakkaampi naisten oikeuksista puhuja. Donna rakastaa Eerikkiä jostain kumman syystä, ja vaikka Eerik mokaileekin minkä kerkkiä, pysyy kaksikko yhdessä. Donan hymy valaisee huoneen. Hahmosta tekee hienoa se, vaikka hän on voimakas naisähmö, hän on myös yksi jätkistä jengissä. Ja tällä tarkoitan sitä, että ennen kuin Jackie tuli osaksi ydinpoppoota, oli Donna tämän ystäväpiirin ainoa nainen. Ja hän tykkäsi usein lähteä mukaan jätkien hölmöihin suunnitelmiin. Eli hän ei ollut vain pelkästään nainen ryhmässä, vaan hienosti ja vahvasti osa kaveriporukkaa sukupuolta katsomatta. Donan piirteisiin kuuluu usein leikitellä sanomisillaan. Jos hän on vaikkapa yhdessä Eerikin kanssa, hän saattaa sanoa jotain vastaavaa, kuten olet todellinen sankari tai kova poika leikillään, vaikka jakson aikana Eerik on ollut tuota kyseistä asiaa aika onnettomasti. Sija 4. Eerik Forman. Sarjan selkeä päähahmo, sillä lähes jokaisessa jaksossa Eerik hölmöilee jotain. Oli kyse sitten omien vanhempien näkemisestä puuhissa tai nakulehtikokoelmasta, kokee Eerik jotain ylitsepääsemätöntä ja joutuu ongelmiin. Eerik joutuu niin isänsä kaltoin kohtelemaksi sekä yrittää edetä Donan kanssa seksiin asti, mutta useimmiten möhlii jotain ja joutuu pyydellä anteeksi. Eerik rakastaa kyllä Donaa, mutta myös Star Warsia, ja siitäkin hän jaksaa sarjan aikana paljon pälpättää. Eerikin luihuudesta tehdään pilkkaa ja siitä, miten noloja juttuja hän välillä tekee, kuten esim. Metsästää vaikkapa perhosia, mutta silti myöhemmin saattaa pelätä niitä, kun ne lentää kohti. Eerik on tavallaan nössö, mutta hänen isänsä moittiminen on tehnyt hänestä sellaisen. Hän tuntuu myös olevan usein ihan kuutamolla asioista. Ja vaikka tässä nyt vähän moitinkin hahmoa, niin ei tää sarja pyörisi ilman Eerikkiä. Hän joutuu hauskoihin tilanteisiin ja näyttelijän Topher Gracein olemuksessa hahmon on jotain tosi aidon ja samaistuttavan oloista. Sija 3. Steven Hyde. Ennen kuin mitään raiskaussyytteitä oli tullut esille näyttelijän kohdalla, hahmo Hyde kuuluu mun lemppareihin. Nykyään en pysty hahmon elämää katsomaan samoin silmiin, kun tiedän mitä näyttelijä on tehnyt, mutta muistan hyvin ajan, kun tätä sarjaa eka kertaa kattelin tai uudestaan uuden kerran, kun olin sairaana. Syy, minkä takia tykästyin Hydeen, oli sen rentous ja laiskuus. Ne ovat samoja piirteitä, mitä minussakin on usein nähty. Ja pystyn helposti samaistumaan tähän. Hyde on rikollinen, ryöstellessä minkä kerkkiää ja vandalisoi niin vesitornia, kaupungin seiniä kuin vaikkapa koulun vessoja. Hyde ryyppää aina kun mahdollista ja polttaa pilveä aina kun mahdollista. Hän on orpo ja huonojen kotiolojensa takia on tottunutkin nukkumaan vaikkapa jossain kellarin varastotilassa. Hyde tuo oman maustensa soppaan teorioillaan sekä elämäntyylillään. Sija 2. Red Foreman. Jos jollain sarjan miesnäyttelijöistä on karismaa, on se Kurt Wood Smithin näyttelemään Red. Näyttelijä tunnetaan myös monista pahisrooleista, joka vain lisää Rediin enemmän charmia. Redin vakioreploihin kuuluu niin työntää jalka takalistoon kuin sanoa Eerikkiä näsäviisaaksi. Red ei mielellään haluaisi lähteä Kitin ehdottamiin juttuihin, mutta lähtee loppujen lopuksi, koska rakastaa vaimoaan. Red on hauskalla tavalla vihainen isähahmo, joka joutuu paljon kestämään. Hän ei siedä niin poikaansa kuin hänen kavereitaan eikä naapuriaan Bobia. Woodford on luonut Redistä legendaarisen hahmon, jota ilman sarja ei yksinkertaisesti toimisi. Renin ja Kitin parisuhde tekee sarjasta myös hienosti vanhemmille pidettävän, eikä vain nuorisolla. Red on sotaveteraani, ankara isä, joka välittää paljon perheestään, vaikka ei sitä kovaluisena miehenä hirveän usein näytäkään. Sija 1. Jackie Burkhart. Usein meillä kaikilla teiniän tai aikuisien ihastus saattaa dominoida meidän lempihahmot listoja. Älä mene väittämään, että olisit jotenkin poikkeus. Me kaikki olemme tällaisia. Mila Kunisin näyttelemä Jackie on itse rakas pinnallinen hemmoteltu käskyttäjä, mutta myös kuin prinsessa, joka tykkää poneista yksisarvisista pehmoleluista ja pinkistä. Jackie on hienosti parodia ilkeistä kuin myös söpöistä piirteistään. Näyttelijän saatoin ekaa kertaa nähdä vain seksiä elokuvassa, jota teinipoikana luulin nimensä puolesta ihan joksikin muuksi. Näin aikuisena käy helpommin järkeen, että kyseessä on selvästi romcom-elokuva.
Anyway, siitä lähtien olin ihastunut näyttelijän vahvasti ja Jackien roolissa, kunis on todellakin energinen ja karismaattinen. Ymmärrän, jos hahmo saattaa joillekin olla myös rasittava, mutta sitähän on myös tarkoituksella ja monet hahmot yrittääkin päästä hänestä eroon alkukausilla. En myöskään kestä, kuinka söpöltä Jack ja Hyde näytti yhdessä. Kahden hahmon ollessa täysin erilaiset toisistaan, se loi mukavan persoonallisen veikeän suhteen, mistä sai paljon nauruja irti. Mutta mikä vetosi minuun myös katsojana todella paljon? Jack on jotenkin pirtsakka hahmo, ja sellaiset toimii mulla lähes aina. Cool guy roisto ja pirtsakka prinsessa suhde onkin sarjan highlightteja, mulla ainakin. Mitä pidätte muut tästä sarjasta ja kuka on teidän suosikkihahmonne? Kertokaa kommenteissa. Mikäli tilanne komediat myös aiheena kiinnostaa, niin jättäkää tykkäys ja kommentoikaa. Tilatkaa myös kanava, mikäli ette ole sitä vielä tehnyt, sillä se nimittäin tukisi paljon mun YouTube-toimintaa ja motivoisi mua näitä videoita tekemään. Olen jo toki nytkin saanut teiltä paljon motivaatiota, joten kiitos siitä. Tämä oli tällä kertaa tässä, ei muuta kuin seuraavaan videoon, se on nyt, moro!